tervetuloa meidän videoon. Ja nyt tämmöstä pientä vlogia. Nyt on vähän myöhä. On niinku vähän on myöhä, joo. Joo, vähän on myöhä. Pistäpä kello siihen. Vähän on myöhä, joo. Kello on 1.30. Tää on mun uusi puhelin. Maksoi 200. Ellette usko. Tää on niinku tabletti, mutta tämän kanssa voi soittaa. Ette usko. Täällä on puhelu ja tekstiviesti. On tämmönen pieni vlogi. Kun ei keksitä, kun nyt on liukasta ja tämmönen ei voi mitään keulia eikä mitään. Niin. Kohta tänään tai huomenna tulee GTA V-stunttivideoita. Joo. Pyöräherra. Joo. Muistakaa tilata ja tykätä. Joo, ehdottomasti. Tolla meidän pitäis pelata tänään. Kello on puoli 1:30 kello. Koko yö pitäis valvoa. Et keksi jotain videoita. Tässä sitä keksitään. Matias nukkuu tuossa. Ja minä nyt tuossa kaapissa. Juu, tai no mitä me nyt nukutaan, me valvotaan koko ajan. Meillä on editointikaappi. Joo. No se on niinku murro. Hei, muistakaa tilata ehdottomasti. Ja pyöräherra kuittaa. Moi!